Miksi ihmeessä sua kiinnostaa, ketä tommonen nuljake tapailee? Ja miksi sä oot niin ihmeen kiinnostunut Ossin vapaa-ajan vietosta? Mikset sä voi? Mikset sä itse lähde? Sinne vaan, muiden pervojen sekaan juhlimaa. Mikset sä itse lähde? Mikä niin? Minkä ihmeen takia? Ja minäkö tässä taas olen syntipukki, mitä? Minä pysyn tässä. Missä? Mistä te oikein juorusitte mun selän takana, hä? No miten mä voin vältellä sitä Paulaa, jos se kerran väkisin tunkee ovesta sisään? Jukka. Jukka Palmu. Junan eteen. Ja jälkiruoksi. Kaakeleita. Muutako mä tonne takahuoneeseen vai? Muuten vaan juorusit musta naapuri rouvi. Mä arvasin sen. Mä en mitenkään voi olla sun isäs. Junan eteen. Isäs? Itse asiassa. Sä oot kyllä aika hupsu. Joo, itse. Ja se sinä alus. Ja hei! Nyt. Turpo kiinni. Ja sä lähdet. Ja tänään meillä on ruokana luumukiisseliä. Päästäänkö se hivelemään Ossin komeita lihaksi? Se taitaa olla oikein petovällyjen välissä. Helvet! Ja höpön. Helvet! Päästäänkö se hivelemään Ossin komeita lihaksi? Se taitaa olla oikein petovällyjen välissä. Homoja! Hypätä sillalta alas. Et sä missään työnhaussa ollut. Sä tapasit kuitenkin Ossin! Enkö ole oikeassa? Mitä? Häh? Etkö säkään taida olla tekemisissä ravihevosten kanssa? Etkö sä niistäkin ole sopinut Tanjan kanssa? Ettepä te kauaa pystyneet olemaan erossa toisistanne. Appelsiinipuutikkuja manikyyriä varten ei ole, mutta pistetäänkö tilaukseen? Mites, onko kynsilakkari... Arvaa! Asiahan on sitten sille selvä, senioriita!